Suomen kokemus Neuvostoliiton kanssa ja se, miten syvälle mentiin tavallaan asioiden vaikenemisessa, niin osoitti, että se ei ole hyvä malli. Eli ei kannata niin kuin kaupan tai jonkun muun asian takia unohtaa ihmisoikeuksia ja ihmisoikeuksista puhumista. Sitten tulee sellainen krapula sitten jälkeenpäin, kun ne asiat nousee esille ja niistä joudutaan keskustelemaan, jos ei niitä ole poliittisella tasolla myöskin käsitelty. Mä olin perustamassa aikanaan eduskunnan ihmisoikeusryhmää. Yksi ensimmäisiä tapaamisia, mikä mulla oli DDR:stä Itä-Berliinin pormestari käymässä Suomessa. Ja mä sitten otin esille Itä-Saksan aseista kieltäytyjen tilanteen tai jonkun tämmöisen. Tämä Itä-Berliinin pormestari sanoi hienon lauseen. Hän sanoi, että tällaisiin tilanteisiin ja tilaisuuksiin, jossa ystävyyttä vahvistetaan, niin kuin täällä nyt Suomen ja Itä-Saksan välillä, niin tulee aina jotain tämmöisiä mätämunia, tarkoitti minua, jotka koittaa pilata tätä ystävyyttä, vahvaa ystävyyttä, joka Suomella ja Itä-Saksalla tässä tapauksessa oli. Itä-Berliinin pormestari tuomittiin vankeuteen just ihmisoikeusloukkauksista. Hän oli vaikuttanut siihen, että ihmisiä oli ammuttu täällä muurilla ja oli jotain kavalluksiakin tietysti ja tämmöisiä ja sitten koko muuri kaatui. Ja mulla jotenkin tämä jäi mieleen sen takia, että se politiikan muutos oli jo niin lähellä. Niin kuin ei mitään säröä ollut tässä ystävyysagendassa, eli näitä ei kyseenalaistettu. Ja minusta mä oon aina ollut sitten lopuksi aina tyytyväinen ja joskus ylpeäkin siitä, että on ollut se ainoa mätämuna jossain tilanteissa, joissa on sanonut, että tämä asia ei ole kunnossa.